tärkeintä liiveissä on niin, että tämä on täällä, niin tota, että jos sitä ei ole, niin tästä saattaa, ja nämä kans on tärkeät tässä, että jos tätä ei ole ja lähtee vain, että tota, en mie tarvi näitä kiinni, niin, tai liivejä, niin ne on tosi tärkeät, ja tämä on tosi tärkeä täällä, että jos sie tota, lähet järvelle ja sie tipahat venheestä, niin se tulee tänne ja sitten saattaa mennä pinnan alle itsekin, niin sitten saattaa hukkua.